Mitä tekisit, jos sinun kaadettaisiin vettä ja kahvia työhaastattelussa, repäistäisiin CV:si kappaleiksi ja vartijat heittäisivät sinut ulos rakennuksesta? Ja jos kerron, että tämä nainen oli juuri sen yrityksen perustajan vaimo, joka nöyryytti häntä. Pysy loppuun asti, sillä tämä tarina muuttaa näkemyksesi oikeudenmukaisuudesta ikuisesti. Ja pidä mielessäsi, jos tunnet jonkun, jota on kohdeltu väärin työelämässä, jaa tämä video hänelle. Se voi muuttaa hänen elämänsä. Ilma oli kuuma, mutta kuiva. Ulkona aurinko heijastui lasirakennuksen ikkunoista. Kalevala Tower, yksi Helsingin vaikuttavimmista pilvinpiirtäjistä keskustassa. Marmorilattia loisti kultaisina heijastuksina. Liisa Virtanen pysähtyi juuri ennen lasiovien läpiastumista. Hän veti syvään henkeä. Käsissään yksinkertainen kermanvärinen kartonkikansio. Hän astui sisään. 2 mustiin univormuihin pukeutunutta vastaanottovirkailijaa katsoi häntä nopeasti. Toinen heistä laski katseensa alas sanomatta mitään, ikään kuin ei halunnut vaikuttaa töykeältä. Toinen kohotti kulmiaan hetkeksi ja palasi sitten keskittymään ruutuunsa. Liisa eteni hitaasti ja pysähtyi hissien eteen. Mutta ennen kuin hissi ehti saapua, hän tunsi pistoksen vatsassaan. Hän käveli kohti vessoja, jotka sijaitsivat tumman marmorilaatikon takana aulan takaosassa. Hän työnsi kevyesti naisten huoneen ovea. Heti sisään astuessaan hän kuuli vaimennettua nyyhkytystä. Hän pysyi hiljaa. Ei halunnut häiritä, mutta ei myöskään lähteä. Hän otti 2 askelta ja näki peilin edessä nuoren naisen, jolla oli ruskeat hiukset, moitteettomasti kammattu, mutta silmät turvoksissa itkemisestä. Onko kaikki hyvin? Liisa kysyi hiljaa. Ei väliä, lähden jo, nuori nainen sanoi pyyhkiessään kasvojaan paperipyyhkeellä. Tapahtuiko jotain? Tyttö epäröi, sitten ilman suoraa katsekontaktia hän päästää irti. Minulla oli haastattelu Nordström Groupissa kerroksessa 68, mutta he eivät päästäneet minua sisään. He sanoivat, etten täytä visuaalista profiilia, että imago on osa kyvykkyyttä. Liisa oli hiljaa muutaman sekunnin. Hän ei tiennyt, mitä sanoa kuulostamatta valheelliselta. Olen pahoillani, hän sanoi vilpittömästi. Tämän ei pitäisi tapahtua kenellekään. Valmistauduin kokonaisen kuukauden. Minulla on 2 maisterin tutkintoa, mutta tietenkään minulla ei ole design-laukkua, korkokenkiä tai tärkeää sukunimeä. Idiootteja. Liisa hymyili hänelle hieman. Älä anna heidän saada sinua epäilemään arvoasi. Tyttö nyökkäsi, vaikkakin surullisena, ja poistui vessasta sanomatta enempää. Liisa katsoi itseään hetkisen peilissä. Hänen heijastuksensa ei näyttänyt heikkoutta, vain rauhaa. Hän oikaisi irtaantuneen hiussuortuvan, tarttui kansioansa tiukemmin ja lähti myös. Minuutteja myöhemmin hän nousi hissiin yksin. Kun ovet avautuivat kerroksessa 68, ilmapiiri muuttui. Kyse ei ollut vain ylellisyydestä, kyse oli siitä tunteesta, että astuu vihamieliselle alueelle. Takaosassa oli suuri kokoushuone lasiaseinillä, suora näkymä Kalevala Toweriin ja valtava tummanruskea pöytä, joka loisti valkoisessa valossa. 5 ihmistä istui jo, 3 miestä ja 2 naista, kaikki hienoihin pukuihin pukeutuneina. He eivät tervehtineet häntä, vaan katsoivat häntä ikään kuin hän olisi tullut väärään kerrokseen. Liisa eteni lujasti, muttei haastavan näköisenä. Hän piti kansiota rintaansa vasten kuin kilpeä. Edessä oleva vaaleatukkainen nainen, jolla oli moitteeton punainen blazeri ja kirurgisella tarkkuudella maalatut huulet, puhui ensimmäisenä. Oletko Liisa Virtanen? Hän kysyi kohottaen kulmakarvaansa. Kyllä, hyvää huomenta. Vau! Nainen mutisi katsoen Liisan vaatteita ylhäältä alas. Kuinka mielenkiintoista. Luulin, että tämä on haastattelu, ei hyvän tekeväisyyskeräys. Hänen vieressään istuva mies, jonka hiukset olivat kammattu taakse ja jonka ranteessa loisti iso kello, nauroi matalasti. Näyttää siltä, että tulit torilta, et toimistosta. Muut nauroivat ennen kuin Liisa ehti istuutua. Nuorempi, teräväkasvoineen ja ylimielisellä hymyllä kommentoi, oletko varma, ettet tullut väärään yritykseen? Emme palkkaa vapaaehtoisia täällä. Liisa istuutui vastaamatta, avasi kansionsa ja otti esiin ansioluettelonsa. Hän ojensi sen pöydän yli kohti punaista blazeria pukeutunutta naista. Nainen otti sen 2 sormella, ikään kuin se olisi ollut märkä paperi. Lukematta sitä, hän ojensi sen kalliilla kellolla varustetulle johtajalle.
Hän ei edes avannut sitä. Tämäkö kaikki? Hän sanoi pudottaen sen takaisin pöydälle vinottain. Se on ammatillinen kokemukseni, saavutukseni ja projektini, Liisa vastasi rauhallisesti. Ja luulet, että tällä voit tehdä meihin vaikutuksen? Ylimielinen nuori mies kumartui eteenpäin. Opiskeletko sosiologiaa vai jotain sellaista? Tietojen käsittelytiedettä keskittyen tekoälyn etiikkaan, Liisa vastasi. Yksi naisista puhkahti. Hänellä oli ohutkehyksiset silmälasit ja ääni kylmä kuin lattian marmori. Etiikka. Tarvitsemme täällä ihmisiä, jotka ratkaisevat ongelmia, eivät filosofoivia. Liisa yritti pysyä rauhallisena. Olen työskennellyt skaalautuvien järjestelmien kehittämisessä yli 8 vuotta. Viimeinen projektini, jota johdin, nosti yrityksen operatiivista tehokkuutta 300%. Siksi olen täällä. Tosissaanko? Keskeytti toinen. Skaalautuvia järjestelmiä. Onko se joku reseptiappi vai mikä? Punaisen blazerin nainen tarttui mustaan tussiin, avasi sen voimalla ja kirjoitti isoilla kirjaimilla Liisan CV:hen. Epäonnistunut. Valmis. Näin päättyvät merkkaamien unet, hän sanoi vino hymy kasvoillaan. Muut nauroivat, kun yksi kuvasi puhelimellaan. Ilma tuntui huoneessa täynnä teriä. Liisa otti CV:nä, jossa luki sana epäonnistunut mustalla, muste vielä tuoreena, ja taittoi sen huolellisesti. Hän ei sanonut mitään, ei pyytänyt kunnioitusta, ei itkenyt, yksinkertaisesti laittoi sen takaisin kansiona rauhalla, joka häiritsi monia läsnäolijoita. Lasipukeinen nainen, Rebekka Lahtinen, puhui seuraavaksi. Ja mitä sitten? Odotatko palkintoa kärsivällisyydestä, koska emme palkkaa marttyyrejä täällä? Olen täällä puhumassa työstäni, en vaatetuksestani, Liisa sanoi tyynesti. Vaatteesi on vähäisin ongelma, nuori perillinen Mikko Saarinen väliin tuli paisuneella egollaan. Luuletko todella, että joku, jolla on sellainen CV, voi johtaa jotain Nordstrom Groupissa? En tullut johtamaan, tulin ratkaisemaan, hän vastasi. Ja tiedän, että voin tehdä sen. Ratkaista mitä? Ristisanatehtävää, pilkkasi Henri Mäkelä, häijy. Puhumme oikeasta teknologiasta, emme saduista. Luulet olevasi erityinen, koska osaat käyttää laskentataulukoita. Katso, sinun on parempi lähteä ennen kuin tämä pahenee. Sanna Lehtonen, HR-johtaja, lisäsi ristien kätensä. Kyllä häivy, sanoi Markus Rantala kalliilla kellolla. Tuhlaat aikamme. Mikko nousi ja tarttui kristalliseen vesikanmuun. Hän lähestyi Liisaa valehdellulla hymyllä. Koska tulit virkistämään ideoitasi, ota tämä. Ja ilman varoitusta hän kaatoi veden hänen päälleen. Neste kasteli hänen puseronsa ja kostutti hameen polviin asti. Vesi valui hänen käsivarsiaan pitkin, kun kaikki huoneessa purskahtivat nauruun. Nyt olet pukeutunut tilaisuuteen, Markus sanoi nauraen ikään kuin olisi kertonut loistavan vitsin. Liisa ei liikkunut, vain sulki silmänsä hetkeksi, hengitti ja pyyhkäisi kasvonsa märällä hihansuulla. Valmiita jatkamaan haastattelua, hän sanoi nostamatta ääntään. Ryhmä vaikeni hetkeksi. Rebekka huokaisi ja otti paksuun kansion yhdestä laatikosta. Tiedätkö mitä? Tehdään tästä hauskaa, hän sanoi. Katsotaan, osaatko edes laskea. Täydellistä, Liisa vastasi epäröimättä. Markus ojensi hänelle 10-sivuisen paketin, jokainen sivu täynnä monimutkaisia logiikka- ja koodiongelmia, vaikeita jopa kokeneelle. Vieressä oli tyhjä paperi ja kynä. Ei tietokonetta, vain paperi ja kynä, hän sanoi. Sinulla on 10 minuuttia. Liisa nyökkäsi, istuutui suoraan, tarttui kynään ja alkoi kirjoittaa. Hänen katseensa liukui jokaisen ongelman läpi nopeasti. Hänen sormensa liikkuivat epäröimättä. Kun hän kirjoitti, kukaan ei puhunut. Jotkut katsoivat häntä halveksivasti, toiset jo tylsistyivät. Raapustaa jotain satunnaista, Rebekka kuiskasi. Voin jo kuvitella virheet, Mikko lisäsi liioitellulla haukotuksella. Kun Liisa sai valmiiksi, hän laittoi paperit Markuksen eteen kevyellä hymyllä. Valmis. Markus otti ne ilman suurta kiinnostusta, luki muutaman rivin, rypisti otsaansa ja sanomatta sanaakaan repi kaikki paperit kahtia ja heitti ne roskiin. Ei edes kannata tarkistaa tätä. On selvää, että se on katastrofi. Luulitko todella, että tällä yllättäisit meidät? Mikko nauroi. Ole hyvä, se oli säälittävää. Katso, on parempi lähteä, Sanna sanoi. Emme halua tehdä tästä ikävämpää. Liisa keräsi märät tavaransa huolellisesti. Hänellä ei ollut enää mitään tarjottavaa, mutta hän ei myöskään aikonut anella. Tämä kertoo paljon enemmän teistä kuin minusta, hän sanoi hiljaa.
Ai, nyt hän syventyy, Rebekka nauroi. Katso, soitetaanko vartiolle, Sanna? Tämä nainen on jo menettänyt tiensä. Kyllä, soita vartiolle, Henri sanoi ja kaikki nyökkäsivät. Sanna otti puhelimensa ja soitti. Kyllä, lähettäkää 2 vartiota kerrokseen 68. Meillä on luvaton henkilö, joka kieltäytyy poistumasta. Liisa katsoi ikkunasta. Helsinki loisti kirkkaalla taivaalla, ikään kuin ulkopuolella olisi kaikki, mitä tämä huone ei ollut. Oikeudenmukainen, valoisa, vapaa. Tiedätkö, mitä voisit tehdä? Mikko sanoi tarttuen jo kylmenneeseen kahvikuppiinsa. Voisit käyttää tätä inspiraationa seuraavaan itseapublogiisi. Ja ilman varoitusta hän heitti kahvin hänen rintaansa. Neste tahrasi sen, mikä pysyi kuivana hänen puserossaan ja tippui hänen kansionsa päälle. Täydellistä. Nyt näytät siltä, että työskentelet kahvilassa. Markus lisäsi taputtaen ikään kuin se olisi sirkusesitys. 2 vartiota mustissa paidoissa ja tunnuksilla saapuivat juuri silloin. Onko tämä henkilö? Yksi kysyi. Kyllä, viekää hänet pois ja varmistakaa, ettei hän palaa, Sanna määräsi. 1 vartioista nappasi Liisan kansion. Toinen tarttui hänen käsivarteensa lujasti. Tätä kautta, rouva. Odota, hän sanoi lujalla äänellä. Siinä on henkilökohtaisia asiakirjoja. Ei sillä enää ole väliä, Henri sanoi repäisten lehdet ja repäisten ne kaikkien edessä. Nämä eivät ole minkään arvoisia. Lehdet putosivat kuin repeytynyt sade lattialle. Liisa kumartui poimiakseen niitä, mutta ennen kuin hän saattoi koskea niihin, Henrin kenkä tallasi ne mattoon. Etkö ymmärrä, että kukaan ei halua sinua täällä, hän sanoi pilkkaavasti. Liisa nousi, poimi 1 revityn lehden lattialta, taittoi sen huolellisesti ja katsoi kaikkia yksi kerrallaan. Kiitos, että annoit minun nähdä, mitä on pukujenne takana. Ja sillä hänet vietiin ulos huoneesta. Kalevala Towerin käytävät olivat leveät, hiljaiset ja hohtavat, mutta sillä hetkellä ne tuntuivat häpeän käytävältä. Liisa käveli lasitoimistojen välistä työntekijöiden kanssa, jotka katsoivat häntä uskaltamatta kysyä mitään. Hänen puseronsa oli yhä märkä, kahvi oli tahrannut etuosan ja vesi valui hameesta kenkiin. Hiukset tarttuivat poskiin, silti hänen selkänsä ei kyyristynyt. Jatka suoraan, 1 vartioista sanoi katsomatta häntä. Toinen käveli takana ikään kuin pelkäisi Liisan kääntyvän. Hän ei tekisi niin. Saapuessaan pääaulaan 1 vastaanottovirkailijoista tunnisti hänet. Hän avasi silmänsä yllättyneenä nähdessään hänet siinä tilassa. Hän halusi sanoa jotain, mutta ei uskaltanut. Vartiolla, jolla oli Liisan kansio, lähestyi metalliroskaloria ja heitti sen sisään seremoniatta. Tämä ei enää palvele sinua, hän mutisi. Äläkä palaa, toinen lisäsi avatessaan lasiovet. Nordström Group ei palkkaa huijareita. Liisa astui ulos. Helsingin lämpö iski hänen kasvoihinsa kuin isku. Aurinko loisti, mutta hän tunsi vain solmua vatsassaan. Hän lähestyi rakennuksen vieressä olevan palmupuun varjoa ja nojasi hetkeksi seinään. Hän hengitti syvään. Ei itkenyt, ei huutanut, vain työnsi kosteaa hiussuortuvaa pois otsaltaan. Hän otti puhelimensa laukustaan. Hän soitti numeron, jonka tunsi paremmin kuin minkään muun. Antti Kultaseni, hän vastasi rauhallisella äänellä. Miten meni? 2 sekunnin tauko. Ei niin kuin odotin, hän sanoi äänellä, jossa ei ollut vihaa tai surua, vain faktoja. He nöyryyttivät minua, loukkasivat, kaatoivat vettä ja kahvia päälleni, repivät paperini, heittivät minut ulos vartijoiden kanssa. Mitä? Kyllä. He kohtelivat minua kuin roskaa. Antti oli hiljaa. Se oli niitä hiljaisuuksia, joita ei täytetä sanoilla, vaan jännitteellä. Oletko kunnossa? Hän kysyi. Olen jo kadulla, mutta halusin sinun tietävän. Tulen sinne, hän sanoi kuivasti, lujasti. Liisa sulki puhelimen, jäi muutaman sekunnin lisää varjoon, sitten käveli lähellä olevalle penkille, istuutui ja odotti. Loppuosa päivästä kului näennäisessä rauhassa, mutta kerroksessa 70 olevissa toimistoissa seuraavana päivänä ei ollut rauhaa. Nordström Groupin johtajat alkoivat saapua varhain sinä aamuna. Toisin kuin muissa kokouksissa, ei ollut ennakkoagendaa, vain selkeä ja kiireellinen viesti, joka lähetettiin pääjohdosta. Pakollinen läsnäolo, ei poikkeuksia. Johtajasali, Klo 8. Kukaan ei tiennyt tarkalleen miksi, mutta huhuttiin, että Antti Nordström, toimitusjohtaja ja konsernin perustaja, esittäytyisi henkilökohtaisesti, eikä se tapahtunut aina.
Itse asiassa viime kuukausina hän oli työskennellyt ulkomailla pysyen poissa päivittäisestä toiminnasta. Siksi kun he näkivät hänen nimensä kutsussa, hermostuneisuus alkoi. Onko tämä rakenneuudistus? Tulossa myynti. Ehkä hän ilmoittaa eläköitymisestään. Teorioita lensi käytävillä. Mikään niistä ei ollut totta. Johtajasali oli täynnä. Kaikkien alueiden johtajat, osaston päälliköt, esimiehet ja avainhenkilöt istuivat valtavan soikean pöydän ympärillä. Näytöillä kansainväliset sijoittajat yhdistyivät videopuheluilla eri maista. Jännite oli ilmeinen. HR-johtaja Sanna Lehtonen oli pukeutunut tavallista huolellisemmin. Markus Rantala sääteli kelloaan joka viipises minuutti, ikään kuin ei tiennyt mitä tehdä käsillään. Mikko Saarinen tarkisti puhelintaan levottomasti. Rebekka Lahtinen puhdisti hermostuneesti lasejaan. Henri Mäkelä ei lakannut katsomasta ovea. Kello 8.07 ovet avautuivat. Antti Nordström astui sisään, lujin askelin tervehtimättä ketään. Hänellä oli tumma puku, ei solmiota, kylmä katse. Hän oli 42-vuotias, lyhyet hiukset, muutama harmaa raitta ohimoissa ja ilme, joka yhdisti pettymyksen ja hallitun raivon. Mutta sitä kukaan ei odottanut nähdä hänet. Liisa astui sisään heti perässä samassa vaatetuksessa kuin edellisenä päivänä. Pusero yhä kahvitahroissa, hame rypyssä, hiukset kiinni yksinkertaisella kumilla. Hänen läsnäolonsa oli elävä muistutus jostain, mitä useimmat siinä huoneessa eivät vielä ymmärtäneet. Sanna nieli vaikeasti. Markus pudotti kynänsä. Mikko menetti kasvonsa värin. Rebekka laski katseensa välittömästi. Henri mutisi jotain, mitä kukaan ei saanut kiinni. Antti tuli eteen. Liisa jäi muutaman askeleen taakse sanomatta mitään. Hyvää huomenta, Antti sanoi syvällä äänellä. Kukaan ei vastannut. Se, mitä tapahtui eilen tässä tornissa, oli kestämätöntä, ja tänään kaikki saavat tietää tarkalleen miksi. Hän otti kaukosäätimen ja sytytti päänäytön. Se, mitä seuraavaksi näette, ei ole fiktiota, ei liioittelua, se on todellisuutta tässä yrityksessä. Näyttö näytti turvakameran tallenteen. Siinä näkyi selvästi Liisa astumassa sisään kerroksessa 68 olevaan kokoushuoneeseen, hänen kansionsa käsissään. Sitten alkoivat kommentit. Ääni oli selvä. Jokainen pilkka, jokainen loukkaus, jokainen nauru. Näyttää siltä, että tuli torilta et toimistosta. Missä on lettubaari? Tämä on Nordström Group, ei hyväntekeväisyysjärjestö. Johtajasalissa olevien kasvot muuttuivat joka sekunti. Jotkut katsoivat näyttöä häpeissään, toiset kauhuissaan. Äänet olivat kiistattomia, ei voinut kieltää. Videossa näkyi myös Mikko kaatamassa vettä, sitten kahvia, Markus repimässä papereita, Sanna soittamassa vartiolle. Liisa pysyi siellä Antin takana tarkkailemassa kaikkia, ei vihalla, vain totuus silmissä. Antti pysäytti videon. Hän on Liisa Virtanen, hän sanoi kääntyen vain. Vaimoni, nainen, joka on ollut rinnallani siitä lähtien, kun perustin tämän yrityksen mieli monien prosessien takana, joita käytämme nyt koko konsernissa. Ja te kohtelitte häntä ikään kuin hän ei olisi minkään arvoinen. Tauko. Testaamme tätä keskenämme. Kommentoikaa sana pizza. Tämä on hämätä kommentteja seuraavia uteliaita. Jatkamme tarinaa. Tiheä hiljaisuus valtasi salin. Kukaan ei liikuttanut lihasta. Antin ääni kaikui selvästi, nostamatta sitä, mutta lujuudella, joka ei tarvinnut huutoa. Liisa ei tullut tänne eilen, että tekisitte hänelle palveluksen. Hän tuli, koska minä henkilökohtaisesti pyysin häntä hakeutumaan osana sisäistä arviointiprosessia. Halusin tarkkailla, miten rekrytointimme toimivat johtavalla tasolla. En ilmoittanut kenellekään. Se oli testi, ja te hylättiin häpeällisesti. Antti painoi toista nappia kaukosäätimessä, ja näyttö näytti kehityskäyttöliittymän koodiriveineen. Tämä on toiminnallisen älykkyysjärjestelmämme ydin, joka ylläpitää analytiikka- ja logistiikka-alustojamme, mitä käytämme päätösten automatisointiin jokaisessa globaalissa tytäryhtiössämme. Tuttu, tietenkin. Hyödytte siitä joka päivä. Hän zoomasi digitaalista allekirjoitusta tiedoston nurkassa. Virtanen, yhteiskirjoittaja. Liisa kirjoitti tämän vuosia sitten, kun Nordström Group oli vain idea muistikirjassa ja käytetty kannettava. Kun jotkut teistä tuskin etsivät ensimmäistä työpaikkaansa, hän jo suunnitteli järjestelmää, joka nyt ruokkii teidät. Mikko Saarinen nieli vaikeasti ja laski päänsä. Sanna Lehtonen ei tiennyt mihin laittaa käsiään. Rebekka Lahtinen yritti säilyttää malttinsa,
mutta hänen jalkansa tärisivät pöydän alla. Markus Rantala hikoili, vaikka ilmastointi toimi täydellisesti. Antti käveli hitaasti huoneessa puhuessaan. Tiedättekö, mikä oli kaikkein vakavin kaikesta tästä? Ei ollut vesi, ei kahvi, eivät loukkaukset. Se oli helppous, jolla te kaikki tunsitte olonne ylemmyyden tuntoisiksi, ikään kuin yrityksen titteli tai kallis kello antaisi teille oikeuden murskata joku kysymättä mitään. Liisa pysyi hiljaa. Hänen ei tarvinnut puolustaa itseään. Hänen pelkkä läsnäolonsa, tahrautuneena ja lujana, sanoi kaiken. Nyt, Antti sanoi, haluaisin kuulla selityksenne. Katsotaan, kuka haluaa aloittaa. Muutaman sekunnin puhdasta tyhjyyttä. Kukaan ei uskaltanut, kunnes Sanna puhui. Tunnustan, että ehkä olimme hieman kovia, mutta sinun täytyy ymmärtää konteksti. Hän saapui ilmoittamatta, ilman selkeitä viitteitä, esityksellä, joka ei täyttänyt perusimagostandardejamme, joita noudatamme täällä. Imago? Antti keskeytti. Onko imago se, mikä määrittelee kyvykkyyden tässä yrityksessä? Sanna epäröi. En tarkoittanut sitä tarkalleen, vain että olet jo sanonut. Seuraava. Markus köhähti. En rehellisesti tiennyt, kuka hän oli. Jos olisin tiennyt, tietenkin olisin Markus köhähti. En rehellisesti tiennyt, kuka hän oli. Jos olisin tiennyt, tietenkin olisin kohdellut kunnioittavammin. Liisa kohotti katseensa ensimmäistä kertaa koko salissa. Eli kunnioitusta ansaitaan vain, jos joku on tärkeä, eikö niin? Markus kohautti olkapäitään vastaamatta. Joku muu, Antti kysyi. Mikko kohotti kättään hieman. Katso, minä vain seurasin sävyä, joka oli jo salissa. Kaikki alkoi Sannasta, ja vesi oli vain vitsi, joka meni pieleen. En tarkoittanut pahaa. Sanna käänsi päänsä välittömästi. Anteeksi. Sinä olit ensimmäinen, joka pilkkasi hänen vaatteitaan, ja sinä kutsuit häntä tunkeutujaksi. Sinä pyysit hänet poistettavaksi, Mikko vastasi. Te molemmat olette vastuussa, Antti sanoi menettämättä malttinsa. Älkää erehtykö, täällä ei pelasteta ketään syyttämällä toisia. Rebekka, joka oli tähän asti pysynyt hiljaa, puhui matalalla äänellä. Olen pahoillani. Todella erehdyin. Miksi teit niin? Antti kysyi. Koska luulin hänen olevan yksi lisää. Yksi niistä, jotka tulevat etsimään mahdollisuuksia tietämättä mitään. Ja koska ponnistelin kovasti päästäkseni mihin olen ja tunsin, että hän ei ansainnut istua tasollamme. Ja kuka antoi sinulle oikeuden päättää sen? Ei kukaan. Juuri niin. Antti pysähtyi Henrin edessä, joka pysyi hiljaa. Hän katsoi häntä suoraan. Etkö aio sanoa mitään? Henri kohotti katseensa. Hänen silmissään oli jotain erilaista, jotain, joka näytti olevan murtumapisteessä. Minäkin kasvoin alhaalta, hän sanoi lopulta. Perheelläni ei ollut mitään. Ensimmäinen työni oli toimistojen siivous. Olin ensimmäinen, joka valmistui. Se maksoi minulle kaiken ja ehkä siksi kovennuin, koska en halunnut palata sinne. Hän hengitti hitaasti. Ymmärrän sen. Mutta et ollut kova, Henri. Olit julma. Juuri sellaista kohtaan, joka koki, mitä sinä koit. Ja se on vielä pahempaa, koska et tehnyt sitä tietämättömyydestä. Teit sen pelosta, että muistuttaisit sitä, mitä olit. Henri ei vastannut, vain laski päänsä. Liisa astui askeleen eteenpäin. Se oli ensimmäinen kerta, kun hän puhui kaiken alettua. En ole täällä koston vuoksi, hän sanoi. Olen täällä, koska tämä yritys rakennettiin periaatteille, koska kun Antti ja minä aloitimme, meillä ei ollut mitään, ei sijoittajia, ei rakennetta, ei hienoja pukuja, vain kovaa työtä. Ja tänään kohtaan tiimin, joka uskoo, että ihmisen arvo on hänen ulkonäössään, eikä siinä, mitä hän osaa tehdä. Hän vaikeni jälleen. Kukaan ei kyennyt pitämään hänen katsettaan. Olen käynyt tämän läpi ennenkin, hän jatkoi. Siksi tulin yksin, kertomatta kenellekään kuka olin. Halusin tietää, onko tämä yritys vielä sen ponnistelujen arvoinen, jonka laitoimme sen rakentamiseen. Antti otti sanan jälleen, ja nyt minäkin tiedän vastauksen. Hän katsoi jokaista syyllisten osallista, yksitellen. Tällä yrityksellä on sääntöjä, sillä on periaatteet ja te, jotka istutte täällä, talloitte ne. Liisa palasi paikalleen sanomatta enempää. Antti puhui läsnäolijoille. Se, mitä tulee seuraavaksi, ei ole neuvoteltavissa eikä henkilökohtaista. Se on oikeudenmukaista. Jännite tiivistyi. Jotkut tiesivät jo mitä tulossa. Antti asettui näytön viereen. Hänen äänensä oli tyyni, mutta ei jättänyt epäilystäkään. Päätös oli tehty. Tästä hetkestä lähtien seuraavat työntekijät lakkaavat olemasta osa Nordström Groupia, hän sanoi selkeästi. Sanna Lehtonen, Rebekka Lahtinen,
Markus Rantala, Mikko Saarinen ja Henri Mäkelä. Humina kulki salin läpi. Kamerat pysyivät päällä ja sijoittajat, jotka olivat yhdistettyinä videopuheluissa, kumarsivat ruutujaan tarkkaavaisina. Mitä? Sanna sanoi käyttäen ääntään ensimmäistä kertaa koko kokouksessa. Et voi olla tosissasi. Täysin tosissani, Antti vastasi, ja sananne on tallennettu tuohon videoon samoin kuin tekonne. Ei ole enää mitään selitettävää. Minulla on 20 vuotta tässä yrityksessä, Markus purskahti. Tämä ei voi päättyä näin. Pilkkasit yhtä niistä ihmisistä, joka auttoi luomaan teknologisen perustan, jonka päällä nostat vuosibonuksesi. Oleskelusi tässä yrityksessä? Kyllä, se voi päättyä näin ja se tapahtuu. Antti vastasi epäröimättä. Tämä oli sekaannus, Mikko huusi. Emme tienneet, kuka hän oli. Se on juuri pointti, Liisa sanoi paikaltaan. Ette tienneet, kuka hän oli, ja siksi uskotte voivanne murskata ilman seurauksia. Teitte sen, koska luulitte, että kukaan tärkeä ei katso, ja nyt kaikki näkevät, Antti lisäsi. Hän osoitti yhtä näytöistä. Siinä näkyi sisäinen yritysuutiskanava, joka jo näytti otteita videosta, jonka he olivat juuri toistaneet. Otsikot, kuten Nordström Groupin johtajat kohtaavat sisäisen tutkinnan syrjinnästä, ilmestyivät yhdessä osallisten jäädytettyjen kasvojen kanssa. Sanna nousi ylös. Tämä on julkista nöyryytystä. Eikö se ollut sitä, mitä teit eilen kameran ja 4 ihmisen edessä, jotka seurasivat vitsiäsi? Liisa sanoi nostamatta ääntään. Tämä on vain seuraus. Vartijat astuivat saliin äänettömästi. Antti osoitti lievällä eleellä, keiden tulisi poistua. Yksitellen vastuulliset saatettiin ulos. Sanna käveli pää pystyssä teeskennellen arvokkuutta, mutta hänen askelensa olivat epätasaiset. Markus protestoi, kun häntä ohjattiin ovelle. Lakimieheni kuulevat tästä. Lakimiehesi voivat selittää, että tämä on täysin laillista ja ennen kaikkea moraalista. Antti vastasi katsomatta häntä. Mikko ei sanonut mitään. Hänen kasvonsa olivat kalpeat, ilman väriä, huulet tiukoissa. Rebekka itki hiljaa keräillessään tavaroitaan. Henri pysähtyi ennen poistumista ja katsoi Anttia. Erehdyin. Tiedän sen. Minulla ei ole tekosyitä. Ei ole, Antti vastasi. Mutta jos joskus päätät palata mieheksi, joka olit kun siivoilit toimistoja, ehkä voit aloittaa uudelleen toisaalla. Ja Henri nyökkäsi hiljaa. Kun kaikki olivat poissa, Antti kääntyi muiden läsnäolijoiden puoleen. Tämä ei koske vain heitä, se koskee kaikkia. Tämä yritys ei voi edetä, jos sen arvot ovat vain verkkosivulla. Emme ole täällä teeskennelläksemme erinomaisuutta, olemme täällä harjoittaaksemme sitä. Yksi sijoittajista, joka oli yhdistettynä näytöllä, kohotti ääntään. Herra Nordström, kansainvälisen komitean puolesta haluamme kiittää tästä toimesta. Se, mitä teitte tänään, osoittaa, että Nordström Group ei ole vain kannattava, vaan myös eettinen. Teillä on täysi tukemme, Antti nyökkäsi. Kiitos. Ei ole helppoa tehdä tällaisia päätöksiä, mutta on vielä vaikeampaa antaa yrityksen kulttuurin mädäntyä sisältä. Kokous päättyi. Antti sammutti näytöt ja käveli Liisan luo. Kaikki silmät pysyivät heissä, mutta ei enää morbidista uteliaisuudesta, vaan kunnioituksesta. Riittikö tämä? Hän kysyi hiljaa. Liisa katsoi häntä hetken ennen vastaamista. Ei kyse ole siitä, riittikö tämä minulle. Kyse on siitä, että se riitti seuraaville. Antti hymyili vain. Silloin se riitti. Hän nyökkäsi ja molemmat poistuivat salista sanomatta enempää. Seuraavina päivinä seuraukset olivat välittömiä. Nordström Groupin sisäiset verkostot jakoivat virallisen tiedotteen irtisanominen vakavista rikkomuksista, eettistä koodia ja yrityksen kunnioitusta kohtaan. Osallisten tilit suljettiin, pääsyt poistettiin, valokuvat eliminoitiin viralliselta sivustolta, mutta asia ei jäänyt siihen. LinkedInissä Sanna yritti perustella lähtöään julkaisulla, jossa sanoi: joskus yritysmaailma rankaisee vaatimuksia kovuudella, ylpeä säilyttämään standardini, mutta kommentit eivät jääneet tulematta. Ihmiset, jotka näkivät vuotaneen videon, alkoivat vastata lauseilla kuten: sitä ei kutsuta vaatimuksiksi, sitä kutsutaan hyväksikäytöksi. Tai standardit, ne ovat muiden halveksimista vaatteiden perusteella. Markus yritti ottaa yhteyttä kilpailevaan yritykseen, mutta uutiset olivat jo levinneet kaikkiin liike-elämän piireihin. Hänen nimensä oli tahrautunut. Sama tapahtui Rebekalle, jolla oli vireillä oleva tarjous toisessa yrityksessä. Se vedettiin pois samalla viikolla. Mikko, jonka perheellä oli sijoituksia useissa teknologiayrityksissä, kutsuttiin isänsä toimesta
yksityiseen tapaamiseen. Kukaan ei tiennyt yksityiskohtia, mutta päiviä myöhemmin vuoti, että hänen sukunimensä poistettaisiin heidän holdingien näkyvistä rekistereistä. Tyylikäs tapa sanoa, että hänet oli julkisesti riisuttu perinnöstä. Henry, ainoa joka ei yrittänyt oikeuttaa itseään, katosi tutkan alta, sulki tilinsä, vaihtoi numeronsa eikä palannut mihinkään alan tapahtumaan. Liisa sitä vastoin tunnustettiin yksityisessä kehittäjätapahtumassa, joka järjestettiin viikkoja myöhemmin Helsingin yliopistossa. Hän piti esitelmän nimeltä Kun kyvykkyyttä mitataan suljetuin silmin. Hänen puheensa levisi viraalisti, ei sen takia mitä hän sanoi, vaan sen takia miten hän sanoi sen. Ilman vihaa, ilman ylpeyttä, vain totuudella. Tauko. Erikoispeli hämmennyksen vuoksi. Kommentoikaa piirakka. Se on vain hämätäksemme kommentteja, seuraavia uteliaita. Jatkamme tarinaa. 6 kuukautta myöhemmin talvi oli saapunut Helsinkiin ainoalla tavalla, jolla se voi saapua hienolla tihkusateella, aamuisin ja iltapäivillä, jotka eivät enää polttaneet. Kadut olivat yhä täynnä autoja, kirkkaita valoja ja toimistoja, jotka eivät koskaan nukkuneet. Mutta yhdessä metroaseman keskusliittymän vähemmän liikennöidyistä kulmista istui mies seiniä vasten. Hänen takkinsa oli vanha, partansa kasvanut ja hänen kasvoissaan oli se kuluminen, joka ei tule ajasta vaan kaatumisesta. Hänen käsissään oli pieni improvisoitu kortti kirjoitettuna tussilla. Ole hyvä, mikä tahansa apu on tervetullutta. Markus Rantala. Hän ei ollut enää rahoitusjohtaja, ei kalliilla kellolla varustettu mies, ei se, joka puhui kovaa kokoushuoneessa. Nyt hän oli vain yksi kasvot satojen joukossa kaupungissa kadonneena. Kello, jonka hän niin rakasti näyttää, oli kadonnut aikaa sitten. Hän oli myynyt sen viikkoja irtisanomisensa jälkeen, ei kiireellisen tarpeen vuoksi, vaan turhautumisen vuoksi, ikään kuin sen hävittäminen pyyhkisi pois mitä oli tehnyt. Se ei toiminut. Kukaan ei pysähtynyt lukemaan hänen kylttinsä. Jotkut jättivät hänet huomiotta samalla välinpitämättömyydellä, jolla hän jätti muut huomiotta. Toiset näkivät hänet ja rypistivät otsaansa. Yksi tai toinen ohikulkija laski katseensa epämukavasti. Markus ei enää yllättynyt, oli vain väsynyt. Juuri sinä päivänä aurinko laski vinottain rakennuksia vasten. Asema vaikutti tyhjemmältä kuin yleensä. Nainen käveli vastakkaiseen suuntaan sisäänkäyntiin. Matalat kengät, rauhallinen askelus, tummansininen takki, joka erottui harmaiden sävyjen joukossa, hiukset sidottuina yksinkertaiseen poninhäntään. Liisa Virtanen. Hänellä ei ollut vartioita, hän ei käyttänyt näkyviä koruja, mutta hänen läsnäolonsa oli mahdoton jättää huomaamatta. Kuka tahansa, joka kohtasi hänen katseensa, tunsi, että hänen tavassaan kävellä oli jotain erityistä. Lujaa, rauhallista, varmaa. Markus tunnisti hänet välittömästi. Ensimmäinen impulssi oli laskea katse, toinen yrittää nousta ylös. Hän ei kyennyt. Hänen jalkansa tärisivät, ei kylmästä häpeästä. Liisa pysähtyi hänen edessään, katsoi häntä muutaman sekunnin puhumatta. Hänen kasvoillaan ei ollut pilkkaa eikä sääliä, vain järkähtämätöntä rauhaa. Markus kohotti katseensa hitaasti. Hänen silmänsä olivat kosteat, mutta hän ei sanonut mitään. Hän työnsi kätensä takkinsa taskuun, otti esiin 1 euron kolikon. Se loisti, oli puhdas, ikään kuin juuri otettu pankista. Hän piti sitä sormiensa välissä, ikään kuin se olisi ollut jalokivi. Sitten hän kumartui pehmeästi ja asetti sen Markuksen avoimeen kämmeneen. Hän tunsi sen kylmänä, painavana, ikään kuin se kantaisi viestiä. Kiitos, hän mutisi tuskin kuuluvasti. Liisa ei vastannut, oikaisi itsensä, antoi hänelle viimeisen katseen, joka ei ollut halveksuntaa eikä anteeksiantoa. Se oli jotain syvempää, se oli oikeudenmukaisuutta. Hän kääntyi ja jatkoi kävelyään. Markus jäi kolikko käteensä. Se ei ollut paljon, mutta se ei ollut pelkkä kolikko. Se oli symboli siitä, mitä hän menetti ja siitä, ketä hän oli päättänyt olla ei koskaan. Hän ei tarvinnut huutaa, ei tarvinnut kostoa, vain jättää hänet hiljaisuuteensa. Samaan aikaan Kalevala Toverissa Nordström Groupin uusi rekrytointipolitiikka alkoi tuottaa hedelmää. Antti oli jättänyt Liisan vastuuseen sisäisten arvojen komitean. Hänellä ei ollut virallista titteliä, mutta kaikki tiesivät, että hänen sanansa painoi enemmän kuin mikään titteli. Haastattelut tehtiin kunnioittavammin. Suodattimet eivät enää sisältäneet ulkonäköä. Toimistot olivat rauhallisemmat, inhimillisemmät.
Uudet työntekijät nähdessään tarinan joka kerran levisi viraalisti naisesta, joka astui sisään märkänä ja poistui voittajana, tiesivät, että asiat tehtiin eri tavalla. Liisa ei antanut enää haastatteluja, ei puhunut julkisesti tapauksesta, vain jatkoi työskentelyä hiljaisuudessa, kuten aina. Eräänä iltapäivänä poistuessaan rakennuksesta hän pysähtyi saman lähteen eteen aulassa, missä hän oli odottanut hissiä haastattelupäivänään. Sama lähde, sama marmori, sama kaupunki, mutta kaikki oli erilaista. Liisa seisoi muutaman sekunnin aulan lähteen edessä, tarkkaillen miten vesi laski ohuina lankoina kristalliveistoksesta. Ääni oli sama kuin sinä aamuna, kun hän astui sisään kansionsa, kuluneiden kenkien ja koskemattoman toivon kanssa. Mutta tällä kertaa hän ei odottanut, että hänet päästettäisiin ylös. Tällä kertaa hän oli saapunut. Ihmiset kulkivat hänen ohitseen pysähtymättä. Jotkut työntekijät tervehtivät häntä pienellä pään nyökkäyksellä. Toiset vain katsoivat häntä aidolla kunnioituksella. Kukaan ei teeskennellyt, kukaan ei simuloinut sympatioita. Siihen mennessä kaikki tiesivät, kuka Liisa Virtanen oli ja mitä hän edusti, ei siksi, että hän oli perustajan vaimo, vaan koska hän oli osoittanut olevansa todellinen selkäranka kaikelle, mitä Nordström Group merkitsi. Ei puheilla, vaan teoilla, ei vallalla, vaan arvokkuudella. Hän käveli hissille ja nousi kerrokseen 70. Antin toimistossa hän löysi pöytänsä puhtaana, vain kasvin kulmassa ja valokuvakehyksen vanhalla kuvalla. He molemmat, paljon nuorempina, istumassa vanhan tietokoneen edessä naapuruston kahvilassa, nauraen ikään kuin maailmalla ei olisi rajoja. Hän hymyili nostalgisesti. Se oli kaiken alku. Hän istuutui ikkunan eteen katsellen auringon alkavan laskea kaukaisten tornien taakse. Taivas värjäytyi oranssin ja violetin sävyihin. Sillä hetkellä hän ei ajatellut niitä, jotka nöyryyttivät häntä. Hän ajatteli kaikkia ihmisiä, jotka kuten hän oli hylätty näkemättä. Kaikkia näkymättömiä kykyjä. Kaikkia aliarvioituja mieliä. Hän ajatteli naista, joka itki vessassa sinä päivänä, ja kuinka monta muuta kuten hän olivat kävelleet tuon aulan läpi tuntien itsensä vähemmiksi. Hän ajatteli kaikkea, mitä vielä oli muutettavana. Ilmoitus soi hänen puhelimessaan. Se oli kiitos sähköposti uudelta palkatulta, nuorelta naiselta, joka oli valittu päiviä aiemmin erilaisen, inhimillisemmän, oikeudenmukaisemman haastattelun jälkeen. Liisa luki sen hymyillen ja sitten sammutti näytön. Hän ei tarvinnut enempää täksi päiväksi. Hän nousi, sulki toimiston oven ja laskeutui portaita pitkin nauttien hiljaisuudesta. Alakerrassa vastaanotosta ohi kävellessään hän huomasi nuoren naisen odottavan hermostuneesti. Hänellä oli kansio käsissään ja yksinkertainen, mutta puhdas vaatetus. Liisa lähestyi hymyillen. Ensimmäinen kerta, kyllä, tyttö vastasi ujosti. Toivotan sinulle paljon onnea. Kiitos. Onko teilläkin haastattelu? Liisa katsoi häntä hellästi. Minulla oli sellainen aikoinaan. Se oli vaikeaa, mutta kaikki muuttui sen jälkeen. Tyttö nyökkäsi ymmärtämättä kaikkea, mutta kiitollisena. Liisa kulki läpi uloskäynnin ja antoi raikkaan ilman ympäröidä itseään. Helsinki jatkoi elämäänsä täydellä vauhdilla, mutta hän käveli omassa tahdissaan, kiirehtimättä, pelkäämättä. Sinä iltana, kun maailma jatkoi kulkuaan, monet jäivät miettimään, mitä he olivat nähneet verkossa, mitä he olivat lukeneet artikkeleissa ja raporteissa tuosta poikkeuksellisesta tapauksesta Nordström Groupissa. Jotkut unohtivat, toiset muistivat aina, ja niille, jotka joskus tunsivat itsensä pieniksi, tuomituiksi tai halveksituiksi, koska heillä ei ollut täydellistä pukua, oikeaa sukunimeä tai koska he eivät puhuneet sanoilla, joita muut odottivat, Liisan tarina oli sytytetty liekki, koska eivät kaikki sankarit huuda. Jotkut vain kävelevät märkinä aulan läpi pää pystyssä ja arvokkuus koskemattomana, ja joskus se on suurin voitto. Jos tämä tarina kosketti sydäntäsi, pyydän sinua tekemään 3 asiaa juuri nyt. Ensinnäkin, paina tykkää-nappia, koska se auttaa meitä jakamaan tämän viestin useammille ihmisille, jotka tarvitsevat sen. Toiseksi, tilaa kanava, koska tuomme sinulle säännöllisesti tarinoita, jotka eivät vain viihdytä, vaan muuttavat näkökulmaasi. Ja kolmanneksi, tämä on tärkein, jätä kommentti ja kerro nimesi ja mistä kuuntelet. Haluamme tietää, että olet täällä, että olet osa tätä yhteisöä, joka uskoo oikeudenmukaisuuteen ja arvokkuuteen. Ja jos tunnet jonkun, joka on kokenut epäoikeudenmukaista kohtelua työssä, jaa tämä video hänelle.
Se voi olla tarkka viesti, jonka hän tarvitsee tänään. Kiitos, että katselit loppuun asti. Nähdään seuraavassa tarinassa.